Kiva. Oi! Daniel Sturridge. Ei. Useampi kiekko. Unohdetaan ennakkoluulot, tai niin ainakin mä teen. Tai niin ainakin mä teen. Tuun mukaan soivan vastustaa, vaikkuukin tavallinen vaan. Ja sä oot kaunein päällä vaan. Vuoden luontoääni. Kylmä! Aika sairaan intron Artturi meillä teki. Paremman mitä edes tilattiin. Tätä ei ole mikään maksettu mainos, vaan ihan makstiin tästä. Mut pakko silti antaa shoutoutti, koska oli antoinut aika huikea. Jos tarvitte intro, ottakaa Artturi yhteyttä. Linkki jossain bios varmaan. Mut mennään videon pariin. Moi! Pistäis kuvauskäyntiin. Okay. Joo, kuvaa jo. Moi. Suora asia. Nyt on video, mistä mä oon enemmän innoissaan koskaan. Tai ehkä asia, mistä mä oon enemmän innoissaan koskaan. Cliffalle omia signature-kiekkoja. Ja miksi mä oon innoissaan? Koska mä oon muutenkin innoissaan kaikista signature-kiekoista. Mä oon ite ostanut rättyä, hyytiäisen, kaikkien maailman signature-kiekot. Ja nyt on vihdoin omia. Mä oon innoissaan, mä en tiedä mitä mä edes puhuu. Okei, okay, no ajataan. Moi. Jee. Yeah. Katsotaan vähän mitä täällä löytyy. Elikkä Cliffan omia P-Model S, Duraflex ja Base Grip. Ja värejä on kermasia värejä. Tuo on kirkkaat nää värit. Niin on, niin, sillä on tälleen valottelevia. Ja tuolla on Duraflex. Duraflex. Elikkä pelataan kiässi. Kaikilla on yksi Base Grip ja yksi Duraflexi mukana. Ja pelataan etuysi rairannassa ja katsotaan kuin käy. Testaillaan. Koska mä oon viralleva tähti, niin mä saan valita ekana. Ja oranssi osuu aika hyvin silmään, tämä tänne Halloween kiekko. Eli kaikki saa valita oman lempivärinsä. Ja tupla oranssi itseasiassa, koska joo, ihan täykky profiili kaikki. Joo, nää on mun, kiitos. Tää on kyllä vaikea valinta, koska kaikki värit on aika kermasia, vaikka itse sanoikin. Mikä toppi ottaa? Mä otan tämän pinkin, koska sillä pinkki sopii mulle kaikista parhaita, kun mä oon vähän tämmönen neiti. Sitten katsotaan, mitä Mr. Cliff ottaa. Pakko sanoa, että mä ehkä sinisen. Tää on jotenkin germ. Duraflexit on kaikki näitä oransseja, niin näin lähdetään haastaa tänään Rairanta etuisi. Tää tuntuu vähän Star Sense, että Duraflex oikeesti. Star Sense, uusi kiekko. Ja neit tuli 100 kappaletta, ne tulee myyntiin 19.11. Eli kun tää video tulee, niin ensi viikon perjantaina. Ja yksi kappale tulee arvontaan. Se tulee siihen arvontaan, kun tulee YouTubessa 5000 tilaa täyteen. Eli tilatkaa tuolta kanava, niin 500 tilaa täyteen, niin yksi näistä arvataan. Sitten lähtee tällainen jako. Kaikki muut löytyy 19.11. cliffworld.com. Open huoneesta. Silloin mun parkkihan. Mä oon niin innoissani. Yes! Lähetään pelaa. Lähetään pelaa. Jännittää. Sä oot ottanut valkoista. Vaataks mä valkoisen? Mun mielestä valkoinen itseasi pysyy hyvin. Mä otan valkoisen. Nää kaikki on niin hyviä. Mä otan vihreä. Ei. Mä otan valkoisen. Vihreä. Ei. Niin, no älä ota. Loput tonne bagiin. Piiloa ennen kuin iloittaa kaikki. Joo. Epäreilu on silloin kaikki. Tänään bagina toimii ykköseli sisään bagi. Tänään bagina toimii, ei oo bagi. Mä sälytin minä, joku pöllittiin. Cliffan kiekot pöllittiin, niin tulee toi ääni. Oh no. Mestareiden kiekko. Eli Topiaksen. Me etsetään Duraflexin hyssys tonne korjalle. Joo, vajaa. Se oli ihan hyvä. Se on se putin. Tää on aika vaikea heitto oikeesti. Jatketaan. Sama kiekko. Jossain putilla. Joo, vähän liikaa vasuri. Meni sen dekali. Ihan hyvä heitto. Ihan aika hyvin. Joo, kyllä toi on putilla. Joo. Let's go! Kiekko toimii. Mies ei. Joku reilu kympin putti tähän alkuun. Vähän meni ohi. No, pari kortti. No, päivä eka, mutta ei sinne huono ollut. Joo, hei. Hyvä avaus. Nyt katsotaan meneekö ykköselle sisään. Oi! Ottaa pöydin! Ykköselle sisään, hyvä kiekko. Sairas putti. Mulle toppea tuli paarit, mutta ei se mitään. Miettikää tätä, että mulla illalla on pikku tiimi asu. Samanlainen paita. Samanlaiset housut. Nyt on aika leijä. Kyllä pärjää. Otettiin yhden johto, mutta toisaalta niin Mikko Kiekko, niin onhan mulla aika menee etulentiasema tähän. Onko se toi? Kamerakori. Joo, 52 metriä. Voi kuvaa, tuolla näkyy, just ehkä.
Tämmöstä heittoa en osaa heittää, mutta katsotaan. No ei ainakaan ollut antsaa vielä vähän, kutrolla korjalla vielä. Se on ihan putilla. Mun mielestä on selkeä fore väylä, niin jommal kummal fore, mä en tiedä kumpi näistä on parempi fore. Kokeillaan pinkki, se on ehkä hyvä. Aika hyvä heitto, vähän pitkä ehkä. Se ei ollut todellakaan hyvä heitto. Se oli ihan järkyttävä heitto. Jatketaan Duraflexin kanssa. Huhu ja mukaan vasuri väylä. Hetkinen. 20 vajaa. Kyllä me ei ollut heti 2 eteen. Tää näyttää pahalta. Kyllä se liitää, mutta... Tää olikin ihan hyvä paikka loppujen lopuksi. Noni. Tähän on noin markkeri. Tää näyttää aika paha. Markkeri. Joo. Mitäköhän tässä mahtais olla? Onks kymppi? Musta tuntuu, että mä oon taas niinku 15 vai jos mä oon näin innossani jostain muovikiekoista, mutta kliffaama kiekko saa olla vähän innossa. Kaksi väylää kaksi alle. Mä sanoin, että me ollaan kaksi perästä välejä. Oma kiekko. Hirveä tulentiasema. Eihän tässä ole mitään järkeä. Tää nyt ollaan niinku... Me ollaan mankelista oppeen tässä. Jaha, mister Hillary. Vähän lopus vasemmalla. Ja on tämmönen viritelmä tänään. Eka kertaa pelaamassa pienen nilkkaleikkauksen jälkeen. Ja elämässä peli pelataan heti. Tauko tekee hyvää, muistakaa. Elämässä. Älkää reenatko. Ei vaan, reenatkaa. Lahjattomat treenat. Täykkyy. Jos menee läpi. Pouli. Ei mennyt läpi. Onnistu, mutta ei mennyt läpi. Tähän täällä Duraflexia. Mitä korjaa? Se on vähän hina vasemmalla, jos tästä niin... Sä oot käynyt täällä, me ei ole käynyt täällä. Tää on mun lempirata. Tää on vajaa. Ei se haittaa. Niin on heittojakin. Jee! Olisiko hyvä? Vähän liikaa vasurissa. Ei se haittaa. Positiivisen mielellä kun mennään, niin... Vahva paarijuna. Joo, hyvä pelaa pelkkää paaria, kun Ilu painaa täällä. Kauhe, kore. Markkeri. Toisin kuin 3-3, jos painat tän. Mä en varmaan ikinä aloittanut 3 birdia. No, tänään aloitas. Hyvä jinks tähän. No, ei paha. Joo, hyvä yritys. No niin, nelosväylä. Nelosväylä. Tossa aika pieni gappi, niin lähdetään tästä Topias Jokisen vinkkiin. Tuolta joku hysse. En tiedä yhtään. Tuuleksi taivaan rantaan. No, väylällä. Hei, kävi joku kuori kuksi siellä. Se oli ihan vähän heittänyt. Tää on vähän kuksi. Joo. Ykkösen sisään. Ohi! Hyvä Ilo. Pystyy seiftaa sen baari. Kova. Marian poimia töissä. Mitä se on pienen antsa? Hyvä yri. Liitaa kyllä. Tosi hyvä kiekko. Ei turhaa. Disc Golf Team Finland. Päätkinen. Joo. Ja. Joo, ok avaus. Team Finland. Mä oon täällä majuäijien kanssa pelailemassa. Seura. Ja sä. Ja mä. And Steve. Hei! Tiri, Noora. Arvokkireeni. Yes, hyvä baari. Thanks. Come on. Vitosväylä, tuloskatsaus. Ilari on 2 alle, eikö? Ju. Vänttinen on 1 alle. Ja Toppi on... Toppi. Plus Toppi. Kaksi. Toppi. Toppi on baarissa. Joo, ykkösen sisään. Par 4. Eagle! Yeah.
Ilunkaan tasoihin. Kaikki tasoihin. Tiukka. Ilunkaan nosto. Parasta se, että mä kutsutaan tämän paremman muovisella, vaikka olisi tämä niin kuin puttiputterikin. Kolme väylää jäljellä. Kaikki tasois. Trilleri. Chattiin nyt asiallisesti. Toi puu blokkaa mun hysselin ja toi väylä näyttää tylsältä. Niin me heitään Antsa. Selvä. Ku zoomataan tonne korille. Äijä heitti just hauli. Hetkone. Sairas. Tää on oikeastaan aika helppo heitto, kun osaa. Ei turhaa majus. Mikä takki sulla toppe on? Tää on tää Sveitsin maajoukkuetakki, onks tää nähnyt? Sveitsi? Joo. Oho, Sveitsileijona. Näin. Mä oon vähän värisokea, mä näen sinisen ja punaisen. Vähän. Money sponsor me, please. Otetaan yksi Sofia Noora tähän väliin. Ohi tommosella flippillä. Aika nätti flex shot. Hyvä heitto. Oho, naissattiin kaikki samaan aikaan usein. Nice. Lähdetään pelaamaan väylää pisi. On hyvä. Aika hieno. Vähän pitkä. Täykkyy, no vois sanoa täykkyy. Jaha, jatketaan luottoletel. Luottoratsu. Vai. Puu. I know. Yeah, I know this one. Unlucky puu. I know this one. Risukasas vähän. Risukasa, nice. Hyvä oli. Jee! Yeah. Aika haastava paikka putata. Mm, vähän oksi. Mä oon undulaattimies. Pohkin pössukorva. Ei mennyt. Joo. Narto väikkäs, kun sä oot mun korissa. Mä oon mun pori. Hei oikeesti, älä näytä. For the bird. Topi meni johtoon. Kaksi väylää jäljellä. Topias siirtyy yhden johtoon. Mä en tiedä. Taas pitäis tykittää 100 metriä putterin kanssa. Tää ei oikein. Antsa. Okei. Okay. Ei. Huono tuuri. Sadoni osu. Taas jinksattiin. Oli ihan hyvä heitto, mutta huono tuuri tällä kertaa. Ei haittaa. Pöydi paikka. Oli aiti vaan suuri päältä. Sekin oli vaan. Et flippas. Flippas. Se on niinku 40 vajaa heti täysille. Mm-hmm. Kiva. Mutta tää vaatii joku 100. Nyt jää, miltä musta tuntuu. Ohoi! Smoothi suoritus. Törkeä hyvä heitto. Tää vaatii kyllä oikeastaan kova heitto. Ollaan naistettu noita puita aika hyvin. Niin ollaan, mutta se oli hyvä heitto. Kiitos, mäkin on tyytyväinen. Tää vaatii aika tykin kyllä, jos haluaa korille päästä. Aikamoinen tykin. Tää kiekko on jotenkin vaikea epäonnistua, kun tää on niin hyvä kiekko. Sä haluat olla niin kuin minä heitä jälkeen. Mitä jos tehdään? No sitten ei heitä. Syy. Hyvä heitto. Syy. Ei voi niinku naistaa mitenkään, kun ei oo puita. Cristiano, mikä pitää katsoa. Käs yli. Ui ui, mikä putti. Toi oli aika nätti. Toi oli oikeesti hyvä. Ei kun lunat sittenkin. Yläpanta. Joo. Nyt pistetään ykkösen sisään. Mä en tiedä kummalla laitetaan ykkösen sisään. Vika väylä. Toppe yhden edellä. Neljä alle, me ollaan kolme alle. Kattokaa. Aika hyvä skaba saatiin kuitenkin. Joo, mä kampaan nopea hiukka. Mä kampaan. Aha, no pistetään tosta. Jos se ei ole takajäjä kunnos, sä et voi heittää hyvin. Aika takkunen tukka, mut. Niin, mä katsot nyt sileäks, niin lähtee sileä heittää. Toiminimi Vänttinen. Tilatkaa Vänttinen harjat ja hiukset. Joo. Maksaa 27 euroa per kerta. Juu. Nyt just 20. Kommenteista voi tilata. Joo. Mitä ihme? Oh no. Täydellinen pore siihen väliin. No vähän jäi puttiin. Vähän suosta, että Toppe voittaa tätä. 6 metriä, about 7 metriä. Sain pieni kiki niinku putille. Tais foreväylä, mut mulla on fore bännätty, niin joku... Vasuri! Ei. Ei. Okay. Joo. One for the content, vasuri. Hyvä. Yes. Mä muistan, millainen ilu vasuri oli, mutta on se parempi kuin mun vasuri. Nyt tulee ruumiita. Älä ei oo ketään. Kynnyrpää vaan yhä. Joo, tärkeä. Hyvä koukku tosta tulee. Onks se tulee pili? Hetkone! Heitti paremmin kuin Vänttinen. No niin. Toi oli oikeesti aika solid. Joo, jolle on foreeni, niin ottaa vaan vasuri. Tää vasuri on jotakin paremmin kuin oikea putteri. Nyt kun Vänttinen laittaa lisää, niin Toppel pienet paineet vielä.
Come on! Yes. Sitten mun pitää vielä naulaa. Odotan toppikin, mennään sudareihin. Oi! Daniel Sturridge. Ei. Uusi lempikiekko. For the win! For the mestarikiekko. Mut jos tulee holari vikaan. Niin vikaan, on vika 9 väylä. Okei, huks. Tää on oikeesti tää on hyvä puttaa joten Duraflexi. Joo. Onneksi olkaa Toppi. Tällä kertaa Topias voitti. Tehkää se perusjuttu, tykätkää, tilatkaa jotain ja 5000 tilaajan tulee hullu arvonta. Arvotaan tämmönen yksi kliffakiekko ja ensi viikon perjantai tulee myyntiin. Kiitos. Hei hei. Samen pissalle.